Miltä se meno maistui? Tuntuuko koira niin kuin... Se tuntui siis tosi erilaiselta mitä taika yleensä on. Tosiaan se mua vasten kiipeily ja avun hakeminen tai jotakin muuta. Ja just se, että se niin väistelee. Mutta eihän meillä tietenkään tommosia tilanteita tuolla elämässä ollut. Ei tässä ole niin mitään arkielämässä. Joo, pitäisi olla pitää olla mitään tekemistä. Niin, joo, että toki totta kai ne niin yllättää. Mä oon aina ajatellut, että se on semmoinen haiste, haluaa vaan haistella joka paikan maailmasta ja se ei välitä mistään mitään, eikä se kuulekaan oikeastaan. Ja se oli yllättävää, että se alkoi sun kanssa leikkimään. Se on nimittäin, se on tosi harvoin, että se alkaa niin vieraiden ihmisten kanssa leikkimään. Joo. Mutta se oli semmoinen kiva yllätys, se löytyi sitä halua, että jes, on meitsin patukka. Joo. No Katsotaan. Laukaus varmaan se on ensimmäinen hyvä asia. Hyvä, joo. Että sen työstäminen olisi aika tuskasta, jos se olisi jotain muuta. Joo. Juoksepäästävyydessä sillä on pieni aavistuksen, pieni pidättyvyys vierasta ihmistä kohtaan. Joo. Sen ilme kertoo sille. Okei, joo. Ja se pidättyvyys vähän niin kuin lisääntyy, kun sillä henkinen paine kasvaa. Okei. Mutta 2A luokset päästävä aavistuksen jälkeen. Tuossa alussa kun se tulee, niin ehkä sana ujo kuvaa sitä niin kuin aika hyvin. Joo. Se tulee, mutta pikkuisen minua jännittää tässä. No niin, aivan. Joo. Sitten kovuus-pehmeysakseli, kun se pelästytetään jossain ja hetken päästä viiää samaan paikan ohi, sitten kun se paikka on jäänyt vaikuttamaan sen mieleen, niin kyllähän se sen osoittaa olemuksella ja liikeradalla, että missä se koki epämiellyttävää. Mutta hallitsee sen tilanteen kuitenkin sillä tavalla, että ei mitään semmoisia äkkinäisiä ryntäyksiä ei tule siinä. Ja siellä missä tietysti pystyy sitten, niin sitten tullaan vähän tähän, että painetta rupeaa nousemaan, että se alkaa niin työttää sinua tavallaan eturitiin. Niin justiinsa, meissä äiti eka. Niin. Joo. Mutta hieman pehmeä ei sen enempää. Joo. Että se ei missään niin kuin totaalisesti lyödy niin sanotusti liinoja kiinni, että huikamalla en uskalla tulla. Aivan, joo. Että semmoista onneksi ei näkynyt missään. Joo, kyllä. No sitten tuo mielenvilkkaus, eli puhutaan temperamentista, niin tässä sitä painottuu siihen, että kuinka oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti se reagoi siihen ärsykkeeseen, mitä sille kulloinkin tarjotaan. Joo. No sehän tekee periaatteessa ihan oikein, mutta sillä tavalla jänskättää kuitenkin ne tilanteet vähän, että niin kuin tuossa tynnyrilläkin, kun lähdetään jalan eellä niin sanotusti, eli ensin tämmöinen fyysinen liikereaktio ja sitten vasta tulee niin pää mukaan hetken päästä, mitä läksinkään karkaa. Aivan, joo. Ja silloin me puhutaan kohtuullisen vilkkaasta kohdasta. Joo. Hermot. Tuossa oltiin veitsen terällä noiden hermojen kanssa mietittiin ja pohdittiin sitä, että pysytäänkö tuossa hermostuneella pyrkimyksillä vai joko mennään tähän hermostuneen puolelle. Aivan, joo. Ja se jäi nyt tuohon plussapuolen eli hermostuneisiin pyrkimyksiin. Joo. Kun se nyt ei kuitenkaan lähtenyt ottanut niin paljon kuormaa esimerkiksi, että se on lähtenyt semmoista sahaterän liikettä tekemään ja siinä rupeaa olemaan niin kuin se eteneminen ei ole enää oikein niin kuin hallinnassa eikä tullut vielä semmoista pakkonieleskelyä eikä kuulien nuoleskelua, niin se jäi tuohon plussan puolelle, mutta kaukana ei ollut. Aivan, joo. Sitten tullaan tuohon taisteluhaluun, leikkihaluun. Siinä ensinnäkin tuo pieni pidättyvyys vaikuttaa siihen. Aivan. Ja vieraan ihmisen kanssa leikkimiseen. Ja oikeastaan se siinä vaiheessa lähti leikkimään sillä nahkapatukalla niin kuin tiukemmin, kun me en ottanut katsekontaktia siihen kylkiellä siihen. Joo. Mm-hmm. Sittenhän se otti ihan kunnolla kiinni ja veti Kyllä, joo. Niin.
sillä me päästään tuohon 2A kohtuun, niin se on hyvä. Ja sitä kannattaa, jos harrastuksen kanssa jotain, niin sitä kannattaa vahvistaa tuota taistelua. Kyllä, joo. Sillä se peittää tuota pehmeyttään sitten myös ja sitten kun tiukka paikka tulee. Joo. Sitten tullaan puolustukseen. No sen varaan elä hirveästi laske, missä lähdet etuilemaan, että sulla on koira mukana. Eli se pieni halu siellä nähdään, mutta kyvystä ei ole kyllä hajuakaan, eikä siinäkään oikeastaan aggressio ollut, mutta sanotaan, että ne suuntautuu sinne päin ja niin justiin. Pientä elettä, mutta hyvin oikein kevyistä. Sillä se saa tuon pienen +1. Pysyt terveeltä kuin yksittäisen koko potissa hirveätä näyttelyä. Sitten tuo seinä, kun se yksin jäi, niin siinä rupesi olemaan sitten jo taas painetta päällä. Okay. Painetta päällä no melkein kaikki oli jo tehty siihen mennessä. Kuormaa rupesi olemaan ja siellä ei enää niinku puhtia ole nousta ihmistä vastaan. Niin epämääräisesti lähestytään sitä vastaan ja mä ihan tarkoituksella piiskalla ihan sen kirsukeesta, niin ei niinku minkäänlaista reaktiota, se olisi irvistä. Niin pikkusen, niin. Okei, joo. Ei mitään. Joo. Mutta se, että se on joka tapauksessa, se on rehellinen koira, siinä se itse asiassa se uhkaaja jo kelpasi sille henkisesti.